Niin, morjesta vaan, mä oon Esko. Ja tossa on mun kaveri Keijo. Oho, Keijo päältä ajan. Auto, mitä ihme? No niin, hei, siinä on pizzeria. Mäpä menen tänne sisälle. Tossa on ihan hyvä näköisiä pizzoja. Mä potan yhden tästä. Mitä? Siellä on poliiseja. Mitä? En mä oo tehnyt mitään. Hei. Mikä mua syyttäkö? Ei mä oo tehnyt mitään. Mäpäs tästä puuliin. Aha! Tää ei ollut hirveä kestävä tää seinä. Mäpäs tästä luitin pakoon. Ei varmaan kukaan huomaa.